mä päädyin NCC:lle, kun mun yliopistossa näkyy NCC:n toiminta paljon kaikissa yritystapahtumissa. Ja se oli kiva, että NCC:llä oli hyvä harjoittelijapolku. Oli haalariharjoittelu, työnjohtoharjoittelu, työmainssiharjoittelu ja vielä lopuksi diplomi. Työn sai tehdä tänne. Mulle tärkeintä mun jokapäiväisessä työssä on se, että rutiinihommien lisäksi on myös semmoisia haastavia tehtäviä, että ei ole pelkkää työtä, mikä tulee automaattisesti, vaan saa haastaa itteensä. NCC:stä tekee tosi hyvän se, että täällä on hyvä yrityshenki ja meillä on yhteiset pelisäännöt ja saa vaikuttaa tosi paljon siihen, mitä tekee, että pääsee eteenpäin ja sivuttain urallaan. NCC eroaa muista yrityksistä ainakin siinä mielessä, että työturvallisuus on tosi tärkeää ja on yhteiset pelisäännöt. Ei tarvitse miettiä sitä, että miettiiköhän joku, että on liian tarkka jonkun suhteen. Että täällä työturvallisuus on itsestäänselvyys, mutta sille on myös työkalut, että kaikki alkaa kokoukset ja palaverit työturvallisuudella. Ja niin se on tosi tärkeää ainakin itselle. Rakennusalalla on paljon byrokratiaa, mutta silti tuntuu, että konttorin väki on lähellä myös tuotantoa ja saa apua, kun sitä tarvitsee.